Moro! Mä oon Tere Sammanlahti ja tässä tulee muutama sananen veropäivästä, eli kateuspäivästä, eli Veroperversien tirkistelypäivästä. Rakkaalla lapsella on monta nimeä. Nimittäin viime viikolla äh, oli veropäivä, eli siis se päivä, jolloin verohallinto julkaisee kaikkien suomalaisten verotiedot räävittäväksi julkisesti. Ja tämä on tämmöinen kummallinen suomalainen rituaali, johon liittyy tiettyjä elementtejä. Käydään ne läpi ja mä kerron teille vielä, miksi tämä veropäivä itsessään on äh, täysin perverssi ja tarpeeton rituaali. Mutta ää, veropäivä alkaa aina sillä, että et verohallinto julkaisee tutkimuksensa siitä, ää, miten suomalaiset suhtautuu ää, verojen maksamiseen, ja nämä on aina tietenkin häikäisevän hienoja, ja suomalaiset maksaa mielellään, ja ää, sitä tätä ja tuota. No menemättä sen ää, tutkimuksen yksityiskohtiin sen kummemmin, sielläkin löytyisi kaiken näköistä, mutta tietysti media uutisoi tämän sitten ää, sen enempää asiaa kritisoimatta ja tällä tavalla suomalaisia vähän niin kuin priimataan valmiiksi tätä veropäivää varten. Että me ollaan semmoinen kansa, joka vaan maksaa tosi mielellään veroja, kun ne verot menee niin hirvittävän hienoihin asioihin. Tietysti huolimatta siitä, että joka päivä julkaistaan uutisia ja raportteja siitä, mihin kaikkein turhaan niitä veroja käytetään. Mutta joka tapauksessa niin he saarit yleet kuin kaikki muutkin julkaisee nämä tulokset kritiikittä ja sitten vielä tehdään tämmöisiä juttuja, joissa kerrotaan hyväosaisille osa sille veronmaksille. vähän niin kuin syyllistetään, että, että kun teille nyt jäi vielä tätä rahaa ja toisilla on vähän vähemmän rahaa, niin, niin kuinka huonoja ihmisiä te ottaa, ja kuinka teidän itse asiassa pitäisi maksaa vähän enemmän tai ainakin pyrkiä maksaa vähän enemmän. No, tämä on, on kaksi ensimmäistä osaa tästä rituaalista. Seuraava osa on sitten pääkirjoitukset, jossa kerrotaan, miksi mediat julkaisee näitä verotietoja. Koska viime vuosina veropäivä eli tirkistelypäivä on saanut osakseen yhä kasvavaa kritiikkiä, niin, niin tästä on tullut osa tätä rituaalia näin uutena aikana, että erilaisten medioiden päätoimittajat ja toimittajat julkaisee kirjoituksia, jossa kerrotaan, miksi juuri tämä media julkaisee nämä, nämä verotiedot. Toimituksissa toki itsekin tiedetään, että, että minkälainen tavalla, että kuinka väärin tämä lopulta on ja, ja kuinka epäilyttävää tämmöinen tirkistely on, mutta kun tällä pystyy myymään lehtiä ja tällä saa klikkaukseen, niin totta kai toimituksissa tätä lopulta Kannatetaan ja puhutaan yhteiskuntasopimuksesta, puhutaan avoimuudesta. Iltareille lehden pääkirjoituksessa puhuttiin siitä, kuinka tämä verontieto avoimuus on konkreettisesti vaikuttanut muun muassa siihen, että Suomessa on noussut esiin joukko startup-rikastuja, jotka haluavat jopa maksaa enemmän veroja kuin heidän olisi pakko. No tuo väite on tietysti ihan täyttä roskaa. Mä tullaan siihen vähän myöhemmin. Ja, ja ylelläkin sanottiin, että et tulotietoja julkaistaan samaan tapaan hillitysti kuin aiempina vuosina. Tämäkin on tietysti aivan täyttä roskaa, niin kuin kaikki muutkin ä, perustelut. Ja jos puhutaan ihan ensimmäisenä tästä avoimuudesta, niin Suomessa esimerkiksi verorahoilla elävien, ä, tota, veikkausjärjestöjen ja muun järjestökentän ei tarvitse julkistaa omaa kirjanpitoa. Saman tien kun nämä rahat annetaan sinne veikkausrälsille, niin niin läpinäkyvyys katoaa ja tuota, veronmaksajalla ei ole enää mitään hajua, mihin niitä rahoja käytetään. Meillä on säädetty viime vuosina laki, jonka takia aikuinen, siis lapsen vanhempi, jopa, jopa siis alaikäisen lapsen vanhempi, ei enää pääse käsiksi hänen alaikäisen lapsen Terveystietoihin, koska meillä on niin tiukka GDPR, eli tämmöinen tietosuojasopimus. Mutta sitten taas kun puhutaan ihmisten verotiedoista, niin ne onkin ää, tällä läpinäkyvyydellä perusteltu. No tai yritetään perustella. No se on tietenkin ihan täyttä roskaa. Noin muuten mitä tulee hillittyyteen ja, ja, ja läpinäkyvyyteen, niin. Ää, ensinnäkin jokaisessa mediassa oli live-seuranta. Ihan niin kuin tässä joku satana urheilukilpailu. Ja, ja, sitten nämä otsikot muutenkin on tämmöisiä, että että tuha suurituloisinta ja kuka oli tulokärjessä. On urheilijoita, on poppareita, bp julkiksia ja niin edespäin ja niin edespäin. Hesari kävi tämän saman live-seuranta, Ylellä live-seuranta, Iltalehdellä live-seuranta. On pääomatulojen lista ykköstä, on top 100, on top äh, 50. Äh, kuka tienasi eniten? Taas kerran. Verotiedot julki, kääriä vai tsiik? Äh, ja sitten näissä luetuimissa oli äh, esimerkiksi tämmöisiä mielenkiintoisia kuin, että äh, kuka oli Suomen suurituloisin? Entä tienasivatko naapurisi yli 150 000 euroa? Ihan täyttä tirkistelyä. Ihan turha puhua mistään läpinäkyvyydestä. Se on ihan hömpän, hömpän pömppää. Äh, Aleksi äh, Valavuori on va varaton. Niko Saarinen oikeasti tienasi. Iida Vainio. Artsi Kruuts. Kääriä. Ja sitten äh, tämän veropäivän, 2023 veropäivän, eli kateuspäivän, eli tirkistelypäivän, aivan... Tuota, leimallisin erikoisin juttu oli se, että, että näiden kuolleiden ihmisten tuloilla mässältiin. Tällaiset olivat vesamatti Loirin viimeiset tulot. Tai tällaiset olivat Miki Liukkosen tulot ennen kuolemaa. Kirjailija Miki Liukkosen tulot laskivat aivan niin kuin <coughs> Mä en niin kuin ymmärrä... Jos joku ajattelee, että mun sana perverssi on vähän niin kuin radikaali, niin mun mielestä se ei ole ollenkaan... Radikaali, vaan nimenomaan kuvaa oivallisesti sitä, kuinka sairas ilmiö tämä tirkistelypäivä lopulta on. Ruoditaan naapurit ja nuor... ruoditaan bb julkiset ja urheilijat ja kuolleet äh, tota, muusikot ja ihan mitä tahansa. Täällä on mitään tekemistä minkään yhteiskunnallisen avoimuuden kanssa, ihan turhaa edes kuvitellakaan. Se, mihin tätä veropäivää lopulta voitaisiin käyttää järkevästi, on esimerkiksi meidän poliitikkojen, kansanedustajien, muiden julkisilla rahoilla tai julkisista rahoista elävien tahojen tuota, rahan käytön läpivalaisuus. Siinä saattas olla ja onkin mun mielestä itua. Mua ei haittaa, jos mun verotiedot julkaistaan, koska mä oon kansanedustaja. Ja te veronmaksajat maksatte mun palkan. Mun mielestä teillä on oikeus tietää, kuinka paljon mä maksan veroja. Mun mielestä on oikeus veronmaksajilla tietää, mihin esimerkiksi nämä veikkauksen tai käyttää rahansa ja niin edespäin ja niin edespäin. Kyllä tämmöisessä on sopeutumisrahaa saaneet eks kansanedustajat Mun mielestä tää on ihan ok. Ja mun mielestä on ihan ok, että tätä verodataa sinällään kerätään, kunhan se olisi anonyymiä, mutta siitä, siitä voitaisiin tehdä jonkinlaista verotutkimusta. Ja me saadaan silloin esimerkiksi selville, että yritykset ja muut yhteisöt maksoivat veroa vuonna 2022 enemmän kuin koskaan. Suomessa siis kerätään enemmän veroja kuin ikinä aikaisemmin. Tämä tietysti näkyy myös valtio min, valtiovarainministeriön budjettikirjasta. Mutta näillä saatteilla ei nyt hyvän tähän leikitä enää, että kateuspäivä tai tirkistelypäivä olisi joku yhteiskunnallisen avoimuuden kannalta joku tarpeellinen päivä, vaan höpö löpö, se on tämmöinen suomalainen perverse riitti, joka mun mielestä pitäisi lopettaa. Ja muuttaa sellaiseksi, että niin kuin sanottua, julkisista varoista elävät, niin heidän tuota, saamiaan verorahoja tuotais, oikeasti valvottaisiin, kansalaisyhteiskunnan ja median toimesta, ja sitten olisi tämä verodata, jota tutkijat pystyisivät käyttämään tutkimuksiensa tekoon. Mutta tässä olisi tämmöinen niin normaali veropäivä, ja sitten nämä kateuspäivät ja tirkistelypäivät voitaisiin jättää oman onnensa nojaan, ja, ja tuota sinne rumaan historia minne ne kuuluukin. Mutta tämän pidemmittä puheitta, kiitos teille kaikille, palataan ensi kerralla asiaan. Se on moro.